Tervetuloa takaisin. Pelataan tätä samaa ihanaa. Kyllä. Peliä. Joo. Tätä samaa ihanaa peliä, missä kuolaa ja kiroillaan ja istutaan ja paskotaan housuihin. Niin me. Minne sä oot menossa? Latsi on mennyt. No Aalle, koska se on... I need you to attack this objective. Salma, saadaan ilmaiset pointsit sieltä heti. Heads up, commander's online. Sitten me hyökätään B. Sitten kun ollaan saatu tää. Noin. Mä en muista. Tätä vitun kenttää. Annetaan vielä. Muistako meitä nää? Luulin vai? Pois eestä vitu koulua! Vaihdoin äkkiä pistoolinne, mutta ammuin ohi mukaamassa. Hieno kuolemaan loukku. Pommi sinne, missä oli monta ihmistä, on tapoin kaksi. Elikkä niistä ei. Elikkä tiputit granu. Toisin sanoen. Aina mä kuolen. Mitä minä on? Ai joo. Taistakaa nyt. Mikä mä nyt sanoin? Mutta peli. Peli. Oh, tänne hyö. Mikä oi se estä ne on kupilit saa. Assistio. Mulla se on tulee taas, me häviin. Mehän äsken voitin. Viime rundi. Here's the ammo, pick it up! Tulee tietenkin, joo. Pyhää perse.
Pyhä persi. Tänne aamun kumminkin hyötyy. Tänne lyömä kymmenessä ne tuolla. Tässä niin. Se on laittaa sinne näitä seruja, ettei käytetty tunnille aikemmin. Ai sinä tunnittiin. Okei. No voi vittu, miten te mukaan puhut? Ollaan niin proita. Niin vittu varma. Kummit ja kun huijat piti hinnassa. Niin kuin todissa. Oho. Headshotti samalla. Kuolen vittu hinkkisa. Voi jumala. Oi oi. Anna mun kaikki testi. Tuon. Mun pitää aina päästä ammattilaisen. Eikö tossa on kautteri? Tietenkin nuo tulee sinne aikaan, kun me lataa. No se hemmeti A-hyöke. Joo, tiiä. No mennäpä hoita se takaisin, satakorkeita kyllä. Se on vaan näitä. Olen pöyteet. Joo. Facecam. Totta kai. Tänne osuu vitun magnumilla. Saatanaa. Vittu. Kurkku saatana. Pakko tarvii peliin huutu, kun mulla on Attack this objective! Pistän alaan. Siinä ei käy. Ota vittu kai ne osuu. Yksi taso. Mä tonne. Siitä täältä on. Mä tiedän, että täällä käy pitää. Mä luulin, että mä tapointu. Mutta enpäs tappanukkaan. Perunapommi. Siinä menetetään noita eläimiä. Kyllä. Mä
totta kai tullaan takaa. Mistä nyt ei tultais? En osaa pelata. Ja en taas näin. Lagaa. No joku apinat on maassa osa paskoja ne. Niitä niin, ne voi mennä nähdä se kaa vittu niitä pelissä. Homma ois paremma, ei se nyt niippa kallista sinne. Vai mitä? Kuitenkin ilmainen wifi. Kyllä. Käytössä. Kaksi kiinni. Mutta joo, heippa.